Hei kaikille. Mä oon siis Krista Lyyrä ja oon johtava sosiaalityöntekijä täältä Porvosta. Mun toimialueeseen kuuluu lastensuojelu, eli mä oon lastensuojelun sosiaalityöntekijöiden esimies. Ja sen lisäksi mä oon myöskin Porvoon Alvatalon, eli nuorisokodin perhekuntoutusyksikön esimies ja nuorten tuetun asumisen yksikön nuotan esimies. Mutta tässä nyt enemmän tämän lastensuojelun johtavan sosiaalityöntekijän roolissa. Ja mä oon Sari Räty ja mä oon sosiaaliohjaajana lastensuojelussa. Oon myöskin kokemusasiantuntija, eli teen myöskin kokemusasiantuntijatöitä sote-alalla, sote-puolella Porvoossa. Vähän suhailen eri puolilla, mutta päätehtävä on kuitenkin toimia lastensuojelussa ja oon mukana nyt tässä vankkuripilotoinnissa. Eli me kerrotaan teille nyt tänään yhdestä ketterästä kokeilusta, jota täällä Porvoossa on aloitettu. Ja tämä on nyt, kun tässä on ollut aika tämmöisiä niin kuin laajoja kokonaisuuksia, mistä on puhuttu aiemmin päivällä, niin tämä on nyt hyvin pieni sitten osa tätä erityis- ja vaativan tason toimintaa, mitä täällä Porvoossa nyt sitten yhdeltä osin pilotoidaan. Tämän ketterän kokeilun nimi on Vankkuri. Se tulee sanoista vanhemman kanssa rinnalla kulkien. Siihen on tämmöinen nimi sitä varten kehitetty, että siitä olisi vähän helpompi sit kertoa teille muillekin. Ja taustaa tälle kokeilulle, tämä teema sinällään ei ole mikään uusi, eikä olla niinku pyörää keksimässä uudelleen, vaan ehkä herätellään sellaisia vanhoja teemoja uudelleen, mitä on tunnistettu lastensuojelun kentällä niinku puutteita tämän asian hoidossa jo niinku pitkän aikaa. Ja nyt ollaan haluttu tarttua tähän tietyllä tavalla uudella otteella sitten myöskin niin kuin Sarin mukaan tulon myötä. Eli lastensuojelussa on jo vuosien ajan tiedostettu ja keskusteltu paljon siitä, että mitä sen jälkeen, kun lapsi tai nuori sijoitetaan kodin ulkopuolelle, niin minkälaista tukea ja apua ne vanhemmat siinä kohtaa tarvitsee. Se tuen tarve tunnistetaan koko ajan lastensuojelun sosiaalityössä. Mutta siinä on paljon sellaisia seikkoja, jotka aiheuttaa sen, että siihen tuen tarpeeseen on edelleen vaikea vastata. Yksi näistä on lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän rooli, joka on aika ristiriitainen siinä kohtaa, kun hän on valmistellut huostaanottoa ja tarvittaessa, niin kuin meillä Porvoossa, niin avohuollon aikana jo työskennellyt sen eteen, ettei lasta tarvitsisi ottaa kodin ulkopuolelle. Ja sitten jos sijoitukseen kuitenkin päädytään, niin millä tavalla sitten tukea vanhempia sijoituksen jälkeen, mutta myöskin huolehtia siitä lapsen sijaishuollon niin kuin mahdollisimman hyvästä alusta ja yhteistyöstä sitten muiden tahojen kanssa. Tutkimustulosten mukaan vanhemmat edelleen kokevat jäävänsä yksin sijoituksen jälkeen. Ja vanhemmat kokevat jäävänsä tietyllä tavalla tyhjän päälle tai heitteille siinä kohtaa, kun sijoitus on tehty. Ja tähän liittyen on pitkin vuosia niin eri kunnissa on kokeiltu erilaisia malleja. Muun muassa Kotkassa ja Siilijärvellä on ollut tämmöisiä koulutettuja vapaaehtoisia tukihenkilöitä vanhempien tukena. Espoossa sitten sijaishuollon sosiaaliohjausta on kehitetty nimenomaan tähän tarkoitukseen. Tähän on ihan lakisääteinen velvoite, eli lastensuojelulain 52 pykälä niin velvoittaa yhteistyöhön vanhempien ja lastensuojelun sosiaalityöntekijöiden sekä sijaishuoltopaikan kanssa. Lastensuojelulain 30 pykälässä sitten taas peräänkuulutetaan sitä, että huostaanotetun lapsen vanhemmille on laadittava vanhemmuuden tukemiseksi oma asiakassuunnitelma, ja jolleen sen laatimista on pidettävä tarpeettomana. Mä ehkä uskallan väittää, että tämä on aika paljon laiminlyöty lastensuojelulain pykälä tällä hetkellä. Ja syy ei välttämättä ole se, että se on nähty tarpeettomana, vaan se on semmoinen työ, jota voi olla siinä kohtaa niin kuin vaikea lähteä toteuttamaan. Ja usein kiire ja resurssit aiheuttaa myöskin sen, että se ei ole se ensisijainen kohde, jota silloin kun lapsi sijoitetaan, niin työstetään. Tämä Voikukkia-ryhmän rekrytoimisen haasteet, niin tämä on nyt käsitettävä nimenomaan paikallisesti. Eli meillä Porvoossa ja ehkä muutenkin vähän itäisellä Uudellamaalla niin on ollut se ongelma, että näitä Voikukkia-vertaistukiryhmiä on vedetty ehkä kerran vuodessa tai kerran kahdessa vuodessa.
ja silloin siihen ryhmään ohjautuu ihmisiä, jotka on hirveän erilaisessa tilanteessa sen sijoituksen suhteen. Eli voi olla, että ryhmä alkaa tammikuussa ja siellä on sellaisia vanhempia, joiden lapsi on sijoitettu edellisen vuoden maaliskuussa tai edellisen vuoden joulukuussa. Ja silloin myöskin se motivointi siihen ryhmään tuloon voi olla hirveän vaikeaa, koska toiset joutuu odottamaan monta kuukautta ennen kuin vertaistukiryhmä alkaa. Ja toiset on taas sitten niin kuin liian kriisissä vielä sen tilanteen kanssa tullakseen vertaistukiryhmään käsittelemään asiaa. Ja tähän mä olen lainannut sitten semmoista Pitkäsen Miian Sokka ja Heikki Varis-instituutin julkaisusarjassa julkaistua tutkimusta, joka oli toteutettu vuosina 2009-2011. Ja tämän tutkimuksen tuloksena oli se, että vanhemmat, kun heitä oli haastateltu, niin kokee, että heillä on tarvetta myöskin muille tukimuodoille kuin pelkästään näille voikukkia vertaistukiryhmille. Mutta tässä on niinku tausta tästä vankkurihankkeesta. Ja mä kerron nyt alkuun vähän, eli ketteränä kokeiluna päädyttiin sit oikeastaan, se johtui myöskin siitä, että Sari aloitti meillä toukon kesäkuun vaihteessa, joo, aloitti työt, ja Sari tosiaan tuosta omasta taustastaan jo kertoikin, että hänellä on tätä kokemusasiantuntijaosaamista paljon, ja nyt on tosiaan meillä sit sosiaaliohjaajan nimikkeellä kuitenkin työskentelee, niin lähdettiin miettimään, että mikä on niinku mielekkäin työnkuva Sarille, kun hän tulee meille lastensuojeluorganisaatioon, ja pienenä niinku sivujuonteena tässä se, että meillä on pääsääntöisesti työntekijäkunta on sosiaalityöntekijöitä, että meillä ei ole sosiaaliohjaajan toimenkuvaa lastensuojelussa varsinaisesti sitä varten niin kuin määritelty. Ja Sarin omasta sitten, niin kuin omista osaamisesta ja toivomuksesta ja siihen pohjautuen päädyttiin sitten siihen, että Sarin ensisijainen toimenkuva voisi liittyä nimenomaan vanhempien tukemiseen ja vanhempien kanssa työskentelyyn sekä avohuollossa että myöskin sijaishuollossa. Ja siltä pohjalta lähdettiin sitten pilotoimaan nimenomaan sitten näiden sijoitettujen lasten ja nuorten vanhempien kanssa tehtävää työtä. Ja Sari toimii tällä hetkellä nyt tämmöisenä vankkurityöntekijänä. Ja Sari voisi kertoa vähän lisää nyt sit siitä, että mitä tällä toiminnalla niin kuin käytännössä tarkoitetaan. Niin. Siinä vaiheessa, kun lähdetään niin kuin valmistelemaan huostaanottoa, suunnittelemaan esimerkiksi huostaanottoa, tietenkin muita sijoituksia myöskin, niin tavallaan se vanhemman tuki on oleellisen tärkeää. Ja siinä vaiheessa vanhemmat voi olla hyvinkin kriisissä ja sokissa ja täysin toimintakyvyttömiä. Eli niin kuin ne todellakin tarvitsevat. Lapsihan saa turvan aina, mutta että ne vanhemmat jää sinne taka-alalle. Eli käytännössä niin kuin tavallaan tapaan ennen sijoitusta vanhemmat mielellään kotona. No siitä tulee tuo vuokaaviokohta. Mutta tämä nyt on niin kuin täysin pilotointivaiheessa, mutta että meillä on ajatus, että vähintään se yksi kerta. Mutta että kyllä mä näen niin kuin tavallaan sen tarpeen myöskin, niin kuin että muun perheohjauksen ja perhetyön rinnalla tämmöinen vankkurityö niin kuin tavallaan olisi mun mielestä ihan aiheellinen joillekin pitkänä jatkumonakin. Ja se on mahdollista myöskin. Näin me rakennetaan sitä. Niin, nämä tulee nyt melkein tuolla, joo, kohta. Tämä voit laittaa. Joo. Eli sitä vanhemman tuen tarvetta arvioidaan. Ja totta kai sitä arvioidaan yhdessä vastuusosiaalityöntekijän kanssa ja vanhempien kanssa yhdessä. Ja nimenomaan se, että tämä voi kulkea niin kuin perheohjauksen ja perhetyön rinnalla, että nämä ei sulje lainkaan niin kuin pois toisiaan, vaan mä näen sen niin kuin tavallaan molemmat tukee toisiaan. Ja sitten meillä on tarkoituksena tuottaa tämmöinen ihan kirjallinen tietopaketti vanhemmille, jossa olisi niin kuin tietoa sijoituksesta, mitä se tarkoittaa taloudellisesti, mitä se tarkoittaa psyykkisesti, mistä voidaan hakea tukea. Ja sitten niin kuin tavallaan, ja nimenomaan se on tämän Porvoon palveluiden infopaketti myöskin, eli sinne tulee yhteystietoja ja tavallaan semmoista ohjausta
sijoituksen aikana. Joo, eli tässä on sitten prosessikaaviota laadittu siitä ja paljon näitä asioita tuossa jo käytiinkin läpi, mutta ajatus olisi siinä, että lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä on se aloitteen tekevä taho, joka kertoo vanhemmille tämmöisestä vankkuritoiminnasta ja antaa myöskin esitteen vanhemmille, että vanhemmat voi tutustua sit toimintaan. Ja vähän niin kuin kriisityön periaatteiden mukaisesti, kun ajatellaan, että sijoitus on aina kriisi perheelle, niin ei ainoastaan niin kuin jätetä sitä vanhemman aloitteen varaan, että hän olisi yhteydessä sosiaaliohjaajaan, vaan sosiaaliohjaaja on aina yhteydessä vanhempiin. Toki niin kuin vastuusosiaalityöntekijä, kun ottaa tämän asian keskusteluun, niin pyytää luvan siihen yhteydenottoon, mutta enemmän niin, että me tarjotaan sitä automaattisena kuin sitä, että me annetaan liikaa niin kuin vanhemmalle valinnan mahdollisuuksia tässä yhteydenottovaiheessa ainakaan. Ja tosiaan, niin kuin Sari sanoikin, niin mielellään toivotaan, että se ensimmäinen yhteinen tapaaminen olisi kotikäynti, koska ajatuksena on, että me ollaan siinä vaiheessa varmaan istuttu toimistolla ja monessa neuvottelussa ja on niin kuin erilainen mahdollisuus sit päästä keskustelemaan vanhemman kanssa niistä kipeistäkin asioista siellä vanhemman omassa ympäristössä eli kotona. Mutta tietysti jos ehdottomasti vanhempi haluaa, niin tapaaminen voi olla myös toimistolla. Ja miettiä turvallisuusjutut myöskin niin kuin huomioon ottaen. Ja tosiaan ollaan hahmoteltu, että näitä tukitapaamisia olisi 1-3 kertaa liittyen nimenomaan tähän vankkuritoimintaan. Niissä on erilaisia teemoja, mistä sitten Sari voi tuossa vielä sit lyhyesti sanoa, mutta ajatuksena niin, että aina tietyt pääkohdat käydään läpi just tähän sijoituksen niin kuin tietoa sijoituksesta ja sen vaikutuksista perheeseen, niin tämmöistä psykoedukaatiota myöskin aika paljon tätä kautta pyritään sit vanhemmille antamaan, mutta tässä me ollaan vähän teemoteltu. Et kyllähän se pääosin paljon keskittyy siinä alkuvaiheessa niin vanhempien tunteiden käsittelyyn, mitä se huostaanotto tarkoittaa niin kuin suhteessa vanhemmuuteen. Se on sitä ikään kuin sitä kriisityötä siinä ihan alussa. Ja jotenkin tavoitteena on se vanhemman hyvinvointi ja jaksaminen tämän prosessin aikana ja niin kuin sen tukeminen. Lähtee yhdessä miettimään, että mistä niitä voimavaroja voi löytyä, mitä tahoja voidaan niin kuin hyödyntää, mitä palveluita ynnä muuta. Ja sitten ylipäätään sen vanhemmuuden muuttumisen teema, millä tavalla vanhemmuus muuttuu sijoituksen aikana tai jälkeen, vai muuttuuko se. Ja sitten jotenkin sitten yhdessä mietitään myöskin näitä yhteistyön tahojen yhteistyön sujuvuutta. Eli niin kuin kartoitetaan, että miten sujuu sosiaalityön puolella, miten sujuu vaikka perheneuvolan puolella. Ja sitten mietitään yhdessä ja voidaan sitten jopa vaikka yhdessä niin kun lähteä tapaamaan, jos siellä on jotain kriisiä. Ja sitten se jatkosuunnitelma, sitä totta kai täytyy niin kun heti ruveta niin kun miettimään. Eli niin kun ohjataan tai mietitään yhdessä vanhempien kanssa ja totta kai sosiaalityöntekijä siellä taustalla myöskin. Eli että mistä palveluista vanhempi voisi hyötyä, eli muun muassa ohjaus depressiohoitajalle, psykopolille, mielenterveys- ja päihdepalveluihin, miettiä yhdessä mahdollista vertaistukiryhmää, tai sitten miettiä jo kokemusasiantuntijan tapaamisia, kontaktia. Ja sitten niin kuin jotenkin, niin kuin tuossa mainitsinkin, että miksi ei tarvittaessa voi myöskin jatkaa sitten tapaamisia. Joo, eli sitten vielä niin kuin viimeiseksi me ollaan laitettu tämmöisiä haasteita ja kysymyksiä, jotka on enemmän niin kuin meille itsellemme ylös laitettuja asioita, joita meidän pitää ottaa huomioon ja miettiä. Vankkuri on siis tietysti vanhemmille vapaaehtoinen tukimuoto, mutta miten me saadaan motivoitua vanhemmat ottamaan sitä apua ja tukea vastaan, niin se on sitten tietysti sellainen haaste, jota joudutaan miettimään koko ajan.
Miten tässä vankkurissa huomioidaan perheenjäsenten, kuten sisarusten ja läheisten sukulaisten huomioiminen? Tällä hetkellä meidän resurssi ei ole sellainen, että meillä olisi useampi työntekijä käytettävissä tai työpari siihen, niin meidän pitää miettiä, että millä tavalla nämä eri tahot saadaan kuitenkin mukaan työskentelyyn tarvittaessa. Miten kirjataan, mitä kirjataan minnekin, mitä vanhemman tietoihin, mitä lapsen tietoihin, mitä siihen vanhemman asiakassuunnitelmaan, niin näitä joudutaan sitten viilailemaan. Yksi tärkeä kysymys on henkilöstön sitoutuminen palvelun käyttöönottoon, että me saadaan kaikki sosiaalityöntekijät sen taakse, että aina kun sijoitusta valmistellaan ja sijoitus tapahtuu, niin he muistaa, että tämmöistä palvelua meillä on ja me tarjotaan sitä aina. Että se ei jää vaan sitten niin kuin tietyn porukan käyttöön tämä palvelu. Porvossa aina joudutaan miettimään muutamaa pientä asiaa, eli esteellisyyskysymyksiä ja äidinkieleen liittyviä haasteita, että meillä on sitten ruotsinkielinen vankkurityöntekijä tarjolla ruotsinkielisille perheille, ja sitten myöskin, että se työntekijä, joka työskentelee perheen kanssa, niin ei ole jostain muusta syystä esteellinen, että ei ole naapuri tai tuttu tai ei ole sitten jotain muuta kautta työskennelty jo aikaisemmin, niin tämä on sitten haasteita. Aikataulusta sen verran, että nyt syksyllä 2017 on aloitettu ja työstetty tätä semmoisessa työryhmässä, jossa meillä on ollut mukana myös perheohjaajan edustaja ja sitten tuolla LAPE-EVA-työryhmässä ollaan myöskin tätä esitelty ja kysytty kommentteja. Esite- ja materiaalipaketin kokoaminen on parhaillaan työn alla ja sitä on tarkoitus sitten jatkaa tässä talven ajan ja sitten vuonna 2018 niin jatketaan toimintaa ja väliarvioidaan sitten keväällä. Ja me ollaan sitten tosiaan tästä toiminnasta tällä hetkellä vastaavat tahot. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos Krista ja Sari. Onko kysymyksiä tässä vaiheessa? Siinä. Et ihan tämmöisenä kommenttina ja vinkkinä, kun olette uutta toimintaa käynnistämässä, että Oulun Diakonissa laitoksella on tämmöinen HOPE-palvelu. En tiedä, onko tämä tuttu teille, mutta on hyvin strukturoitu malli justiin tämän tyyppisen toimintaan. Joo, kiitos.